tästä sitten. Hyvää muistikorttia kaikille ja lämmityksessä täällä vähän kanapihvi muistikortti kastikkeessa. Niin luikautetaan tämmönen tabletti sinne kans joukkoon. Ja niin, mun täytyy laittaa sinne astiapesukoneen joukkoon. Mä laitan sinne sitten astiapesukoneen ehkä 2 minuuttia. Ranskan leipää. Sitten mulla kävi tossa Karjalan piirakan pyykit. Vähän mikrossa meni koppuraksi. Puhutaan ranskan leipää. Ja vedetään noi putsaustabletit naamariin. Vedetään pyykit naamariin. Onni puhutaan päivää vähän mikrossa. Jauhoista, kello. Onnille kanapihville. Kuuluu. Kanapihville naamariin. Juu. Kiitti vaan. Ja sanot mausta, onko kanapihville minkälaista? 5/5. Ne Onnin kanssa ranskan leipää naamariin. Mun täytyy laittaa Onnille järkeä. Laittaa sinne astiapesukoneen joukkoon. Mä laitan sinne sitten ehkä 2 minuuttia. Ne Onnin kanssa litin tämmöstä. Ja se on tomatti. Oikein hyvää iltaa kaikille katsojille. 20 minuuttia yleistaktikointia ja valitettavaa tietoa. Mikä on Se on tomatti. vai onko se sittenkään? Pam pam pam. Tämmönen peli ei sitten muuten vetele. Ei tässä nyt sen kummempaa, niin tästä otan nyt yhden pihvin naamariin. Pyykit, astiat, normaalisti pesen pyykit kanssa. Ei siinä ole mitään järkeä. Niin varmasti tulee puhdasta muistikorttia. Niin luikautetaan tämmönen tabletti sinne kans joukkoon ja pestään astiat. Näin se menee. Nyt lähdetään koretta putsaamaan. Ei kun astioita putsaamaan. Näihin kuvia tunnu. Tälläsä täällä. Vois joskus vastaillakin näihin rintakommentteihin. DDD. Ai rintakommentteihin vai? Milloin video? Kiitos ja näkemiin.